monesti muusikot ajattelee, että ne palvelee vaan sitä musiikkia. Mutta mä ajattelen niin, että myös se musiikki palvelee myös niitä ihmisiä. Täytyyhän se jollekin se tarjoilla, esittää se musiikki niin, että yleisö voi se ottaa vastaan. Ja nämä on ajatellut niin kuin lastenkin kanssa, että tarjotaan se heille niin, että he ymmärtää siitä, mistä siinä on kysymys, voi ottaa se vastaan. Ei klassinen musiikki tänä päivänä ole lasten elämässä läsnä. Monesti ajatellaan sitä, että okei, kyllähän kaikki lapset tietää, kuka nyt on Sibelius ja että se on suomalainen, mutta ei se ole niin. Ei ne tiedä sitä. Suurin osa ei tiedä. Tällaisessa konseptissa, jos sitä voi sellaiseksi sanoa, kerrotaan tarinoita lapsille ja soitetaan sitä musiikkia. Ne tarinat tulee eläväksi sen musiikin kautta ja sitten tulee sellainen syvä vuorovaikutussuhde yleisön kanssa. Sibelius syntyi Hämeenlinnassa perheeseen, jossa isä oli lääkäri, ja tämä Jean Sibelius sai alun perin kolme nimeä, Johann Christian Julius. Ja täällä Jannella oli yksi haave ja unelma jo lapsena, sellainen unelma, että aikuisena soittaa niin hyvin sitä viulua, että kiertää ympäri maailmaa. Mutta ei tullut Jannesta ammattiviulistia, vaan säveltäjä. Ensimmäisen sävellyksensä Janne sävelsikin nuorena 10-15 ikävuoden välillä kahdelle soittimelle, jotka heitä löytyy kotoa, sellolle ja viululle. Mun mielestä hän on loistava esiintyjä. Kyllä. Osa lapsi yleisön ottaa huomioon ja ne tarinat, mitä hän kertoo, niin tukee sitä musiikkia hirmu hyvin. Ja onhan tämä myöskin suomalaisen kulttuurin eteenpäin viemistä, mitä suuremmassa määrin kyllä. Toivoisin, että Sibelius ei olisi vaan semmoinen vanha kaljupäinen ukko, että voitaisiin suomalaisena olla ylpeitä, että vitsi, että meillä on niin kuin aika hieno menneisyys. Ja Sibeliuksen musiikki ja koko se historia on niin jotenkin kytköksessä suomalaiseen itsenäisyyteen ja tähän identiteettiin ja näin, että musta se on tärkeää, että se ei ole vaan semmoinen muinaisjäänne. Soitettiin ympäri maailmaa tätä Sibeliuksen valssitristejä jopa niin paljon, että Sibelius ulkomailla matkustellessaan monesti varmasti mietti, että eikö ne nyt välillä jotakin muutakin voisi jo soittaa kuin tuota valssitristejä. Se on semmoinen niin intensiivinen tunnelma. Lapset kuuntelee hiskumatta hiiren hiljaa ja oikeastaan se vaistoa, että ne imee sen kaiken, mitä heille kertoo ja esittää ja soittaa. Ja ne on niin vilpittömiä siinä omassa innostuksessaan, että se niin kuin miettii, että miksi niille ei ole aikaisemmin tarjottu tätä kokemusta. Mitä tykkäsit konsertista? Kiva. Siinä oli monipuolisia kappaleita, se oli kiva kuunnella niitä, vaikka ne olikin vähän pitkiä. Mut siinä oli niinku iloisempaa, surullisempaa. Niissä kaikissa oli joku tarina. Tosi hyviä, rytmikkäitä ja semmosia nopeita. Ja semmosia, no siis tosi hyviä. Finlandia oli se yksi, se on yksi lempari. Koska siitä tulee niin kuin Suomen luonto mieleen. Sitä ei olisi voinut kuvitellakaan, että muutamassa vuodessa tavoitetaan yli 100 000 lasta Sibeliuksen musiikilla, että se on niin suuri tarve. Ja sitten kun se yhdistyy vähän sitä historiaa, niitä tarinoita Sibeliuksen elämästä, itsenäistymisvaiheesta, mitkä liittyy myös niihin sävellyksiin ja niiden syntyvaiheisiin, niin se on hämmästyttävää, että miten se voi koskettaa niin voimakkaasti tämän päivän lapsia. Jos haluaa koskettaa toisen sielua, täytyy olla oma sielu pelissä. Mä uskon siihen.